Okei, pelataan hieman Simsia. Ja kuten huomaatte, minulla on nyt ensimmäistä kertaa tässä webcamin mukana. Ja ennen kuin mä jatkan, niin mä voisin kysästä teiltä, että haluatteko te mieluummin katsoa sellaisia tunnin pituisia rauhallisia Sims-juttuja vai tällaisia superleikattuja videoita, joita mä nyt meinaan testata ensimmäistä kertaa ja katsoa, että kauan tämän editoimiseen menee sun muuhun, mitä tähän nyt tuleekaan. Te voitte sitten vaikka siellä kommenteissa kertoa, että onko tämä teistä hauskempaa ja kivempaa, vai tehdäänkö semmoisia tunnin pituisia epäeditoituja videoita. Tämä ainoa ero periaatteessa on se, että tällaisissa edituidossa kestää vaan aivan sairaan kauan, ja niitä varmaan sitten tulee silloin, kun mä jaksan niitä tehdä, ja niitä tunnin pituisia voi tulla tyyliin vaikka kerran viikossa, jos mua huvittaa pelata. Mutta joo, tästä mä nyt sanoin kaiken, koska mulla ei ole tässä kauheasti aikaa, joten laitan tosta kellon pyörimän pelaa nyt ensisijaisesti 40 minuuttia, koska mä en jaksa mitään hirveän pitkää videota alkaa editoimaan. Ja ennen kuin me jatketaan, niin miksi otti kuvan? Voi jumalauta! Kuvat tallennetaan. En halua mitään vitun kuvia. Joku hieno ihminen oli kommenteissa sanonut, että minä voin saada heidät 3 potilaat niinku ylös, kun mä pistän Max Motives Cheatin ja sitten se nostaa noitten kaikkien motit täyteen. Okei, ne nousi. Hyvä. Koska mä näin tuolla netissä, että niillä on jotain ongelmia. Mutta näköjään tää toimii. Kyllä. Joten haluaisitteko te nyt nousta sieltä? Eikö? Ei vittu nyt oikeesti. Tässä ei ole järjen hiventäkään. Vittu jatka, nyt se nis kasva. Mitä? Se on nyt vittu juuttunut tohon saatana sänkyyn. Miksi noin valot syttyi palaamaan? Tuleeko tänne kohti ilta? Miksi sä sytyt itsellä palaamaan? Jos mä laitan kasva, niin kasvatat sä ballsit itelle. Sit sä pääset tuolta vitun sängystä ylös. Eikö? Ei sitten vittu. Miten mä voisin, perkeleen kaappi, voisin potkasta näitä silleen, että ne haluaisi nousta tosta. Voitko siinä tehdä jotain järkevää? Missä se hiiri on? Mitä sä nyt lagaat siinä? Tai sitten muuten tää peli ei lagaa. Koska mulla on toi webcami päällä, niin se saattaa ehkä hieman kärsiä. Lopeta niitten eläinten tappaminen. Hei, koira. Tänne poika. Nyt on vaikka suostuttele vittu nousemaan sängystä. Tässä oli vähän lagia. Ja tässäkin on vitusti lagia. Niin että saattaa vaikka jäädä viimeiseksi kerroksi, kun mä käytän tätä webcamia. Ettei tää kärsi, voitko lopettaa? Vittu, soita tuholaistorjujalle. Palvelunumero. Tuholaistorjuja. Miten mä voisin rebootaa nää vitun ihmiset oikeesti? Tämä alkaa hieman käydä hermoille. Ja tossa tulee niinku vanha paska niinku yesterday. Sille, no et sä nyt ikinä kasva siitä helvetti, kun sä oot tommonen tappivanukas. Jos mä voisin antaa teille lekaa vittu, niin mä antaisin niin vaan vitusti lekaa. Jos mä vaikka läpällä otan ton sängyn tosta. Ei toimi. Miksi se ois toiminut? Materiaalin vaihtokulut 15 euroa. Sillä on mitään väliä tätä vaikka. Aikata. Se näkyy tossa. Ja ihan kivan näköinen. No ei tarvi sitten nyt maailmaa tuokaan. Voi. Milloin tää vanha akka kuolee? 67 päivää. No se ei kerro mulle mitään. Mut se on ihan finaalis toi muija. Mut mitä sillä tapahtuu? Jääks se ikuiseksi ajaksi tohon nukkumaan? Ja kusemaan mun niinku koko elämän ja muistuttamaan mua siitä, että tää peli on vittu rikki. Koska tähän pitäisi kasvaa niinku just nyt. No, mutta se ei varmaan kasva, koska se on jäätynyt tuohon. Toisaalta voisinkohan mä mennä niinku pois. Sitten mä otan noi 2. Jos mä saan erotettuna tästä taloudesta, niin jos se toimis. Mä kyllä vissiin yritin yhdessä vaiheessa ja sitten, mutta ei se vissiin onnistu. Työn raskaa raataa, sä et tiedä siitä nykyään yhtään mitään. Enkä mä viitti tehdä tota siirrä perheen juttuukaan, koska se voi paskoa koko homman. Et niin. Enkä mä viitti heittää tonne ketään, koska älä ota sitä, herra jumala, anna sen miehen olla rauhassa. Boom, talvi tuli. Tää kyllä näyttää paljon hienommat, kun ne on kaikki tolleen. Jätetään toi tollaseksi. Mähän voisin itse asiassa kokeilla, mitä siirrä perhe tekee. Mä en ihan tässä pysty vetämään. Mun pitää mennä tälleen. Mitä helvettiä? Kenet mä otettais? Vitunko väliä sillä on? Nonni. Eli vituiksi menee koko homma tuon takia. Miksi tässä ei voi vain erikseen säätää? Ja sit mä voisin tehdä niinkin brutaali jutu, että mä heitän yhden hebon tonne ja sit mä tapan sen. Joka olisi sitten tämä kemppainen. Mitä tarkoittaa pakkoa tonne? Mä
siis mitä se tekee. Okei. Ehkä se vaan tekee jotain tolle mestalle, eikä mitään noille henkilöille. Tiedä. Jamestown on tie 9. No se on ilmeisesti sit vaan joku bugi. Ja sit se täytyy jotenkin korjata. Varmaan. Ja pitää varmaan katsoa sit tuolta netistä. Okei, sinne meni helkkaristi turhaa aikaa. Mutta ei voi mitään. Nyt on pakko. Mitä sä teet? Taas kun sä tavat niitä eläimiä. Selvästi. Ristus! Voisin nopeasti vilkaista, että olisiko täällä minkäännäköistä mahdollisuutta. Joo, ei tää vittu auta mua yhtään, tässä on mitään järkeä. Kuinkas paljon näillä onkaan sitä työjuttua enää jäljellä? Nolla. Eli jos tää ei vittu huomenna mene töihin, se saa potkut. Tai ainakin ihan kohta. No tuolla on yksi. Se on hienoa, että tää vitun uurastossa on vaan mennyt kankkulan kaivoon. Mut okei. Okei, okei. No jos teillä on jotain vinkkejä, millä noi vois saada ylös tuolta, niin saa kertoa, mutta toivottavasti ei ole liian myöhäistä tämän videon lopussa. Hän ei tykkää tästä ympäristöstä ollenkaan. Ja mun piti tehdä tälle ukko. Onks tää jo aikuinen? Aha, tää 23 päivää, voi jumalauta oikeesti. No okei, se on ihan kiva, että tässä pystyy niinku nopeasti niinku vaihtaa seuraavaan hahmoon, mut okei, ehkä me valitaan asiasta. Niin, mun piti tehdä tälle ukko ja sitten piti hankkia se koira, mut mä hankin sen vasta sitten, kun se mun äijä. Voi jumalauta, miksi myrkytä? Älä nyt tee sitä. Sitten kun me saadaan heidät yhteen, niin sitten me voidaan adoptoida meille piski. Okei, sä tarvit jotain muuta tekemistä, mutta sulla ei ole mitään tekemistä, koska mä just käytin Max Motives, niin mä sain sut täyteen latinkiin. Miten nyt sulle pitää... Mä en keksi mitä tehdä. Sinne, niin. Täyttä höyryä. Steam-juna kulkee. Tiu. Mä muuten katsoin, miltä näyttää nämä juttu. No kunto on niinku 5/5, tai no siis tossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10/50. Huono vitsi. Mitäs jotain mekaniikkaa? Käsisten ketävät siinä itse asiassa rahaa kodin kunnostuksessa. Lukemalla vittu kirjoja. Oikeesti, et sä opi mitään lukemaan kirjaa. No okei, ehkä sä voit jotain. Ai niin, ja sit vois mennä jauhaa paskaa tonne peiliin kans. Ja niin kun tää henkilö kuolee. Eikö se nyt voi liikkua? Shaniqua. Nälkäkin on. Aamiaiseksi. Herran jumala, mun pitää mennä kohta töihin. Okei, ehkä mä en sit syö mitään. Tää on... No, onhan ne mun työt. Nelli! Kiipaketti saapuu hakemaan. Ei muuten saavu, kun ei ketään vittu kiinnosta, miten ne sillä menee. Kauas oikein istut siinä? Ahaa, se meni normitilaa. Mä oonhan se voinut tyyliin käydä vessassa siellä töissä. Mutta ihan sama. No kyllä tälläkin tulee toi ruoka-aika jossain vaiheessa, niin. Kyllä se sitten. Voi jumalauta, tuo meni rikki. Veli. No, nyt mä ainakin voin hiossa sitä mekaniikkataitoa. Jäbä hei. Jos sä vittisit kävellä tosta tänne näin, ota peessä palun maalan ja vähän boom boom! Mä olisin todella kiitollinen. Hetkinen. Ah, niin se on tolle bitch assille. Piip. Häntä ei kiinnosta vittuukaan. Pogi jätti tullut, mutta ihan epäivä saat käymässä, jos Pogi parantaa tapojen tiedostavat potkut. Bitch. Ne on jo. Se on vähän niinku, se on väistämätöntä. Mene sisään noin. Das Vidania, Dr. Dantes. Mikä sä ootkin? Jalkapallin pelaaja, mutta... Näin niin se tuholaista oli vielä tuli. Mä hoidan homma hoo. Mä pitäisikö sanoa tippa tee? Koska siinä on tee. No hyvä, kiitos. Nyt voi Annakin elää. Elämänsä rauhassa. Siivoja tuli taas. Kerron niille siivoja.
Täällä mä kyllä alkaa käydä aika paskaksi ilman toista muita pelattavia hahmoja, että mun on ihan pakko seuraavaksi Moikissa käydä tekemässä se äijä. Mä en vielä kerro kuka se on, koska te saatte sitten nähdä kun hän tulee. Miten pieni mauva? Tuut se kameraan, please. Anteeksi. Nyt kun sä oot vähän retardi. Katsokaa tätä pientä vauvaa. Oi. Off you go. Silloin sulkasata. Mikäs toi oli? Se oli kissa. Kissa! And we're here. Energiani on ihan finaalis. Jee, hän tienasi raheita. Ja nukkumaan. Superuneen. REM unta. Sitten voit käydä vähän korjaamassa. Meidän originaiset suiku, mitä ei kuitenkaan nouse sieltä sängystä, niin kun sä oot nukkunut tarpeeksi. Mene muualle värittelemästä siitä. Sekin fuck boy. Tarvit tänne tulla kyttäilee. Kau hee lagi, mene. Tämä nuoli kertoo, että sinun on mentävä. Toivottavasti se ei vaikuta tohon pelivideon kuvaan, koska muuten tämä on ihan vitun perseestä. Mees nyt. Kiitos. Oi, hän vanhenee vain. 22. Ja huomenna siinä lukee, että 21. Kato nyt näitä. Mä en oikeesti ymmärrä tota, mut oikeesti sit kun noi kuolee for real, niin jos ne ei lähde menee tosta, niin voi jumalauta mä sanon. Toisaalta mä... Ai niin, mut sitten menettää kaiken, voi vaskamarja. Kannattaiskohan sitä tehdä, että... Mitä sä teet? Mä piti korjata se. Että... Tsekkone, voi vitsi kun... Oli jopa tavatonta, että innostuin kokeilemaan laitteiden värkkäilyä. Sehän on rahtkirjan mukaista ajan vietettä. Ja nyt sä rupesit luuttuumaan, mitä helvettiä. Mä näytin niille taivaan, bitch. Flexaa se niin kuin se ois... Flexattava. Mitä mun piti sanoa, koska mä unohin sen, mitä mun piti sanoa. Niin, että kannattaako ottaa noi ulos täältä kämpästä, sitten ne tyyliin menettää kaiken, mitä ne on saanut aikaan. Mä varmaan menetän mun työtkin ja noi menettää vittu työnsä ja sille ei ole enää mitään merkitystä, kun toi menee takas sinne vitun armeijaan ja sit se on siellä semmonen vitun puhelinella soi, kun mä puhun paskaa. Mitenhän se nappas vahingosta on? Väärä suunta. Tee turbo. Sitten menee takas sinne armeijaan ja sit siinä tulee taas joku homoista kaikki vaan silleen, haha, sä oot kyllä yks kyrppää. No kai se ehtii, jos se haluaisi nousta tuosta helkkarin sängystä. Ja sit mikä ikinä tää oli kai mua edes Kiinasta, kun se on vanha paska. Joo, se metki sit koneelle. Voisit mennä suppuun sentään. Ja tuonne sanoo toisen sähköpostiviestin. Hyvä, kaikki meni kerralla. Loistavaa! Nyt sä oot vaikka jauha paskaa peilille. Älä koneelle, please. Se ei hyödytä sua, sanoo minä. Tiedän, että se on minä. Mä laitan nastoja tuoleihin. Ja kuulostaa heiltain anime-tytöltä. For reals. Mitä nää rinkulat tässä ympärillä tarkoittaa? Onko se niinku semmonen, sinun on saatava tätä. Tähän asti vähintään. Et se olisi niinku sun hengahmon kannalta. Sä et vietä mitään muuta kuin kuolemaa perkele. Dead man sleeping, jumalauta. Nyt jo. What? Ehkä mä käyn mieluummin ensin nukkumaan. Miten niin mulla... mä jouduin paskaa koko yön. Niinku Roy Orbison, voi vitsi. Voi vitsi, et kuin ratkirje mukasta. Eniten tarvitaan energy. Shit, ja sieltä ne tulevat. Miks? Mitä? Miks noin laskee, et se voi niinku... No niin, se meni syömään, mutta eikö se voi käydä vessaskin? Niinku, for real. No niin. Okei. Olin hölömä. Ei sit mitään. Ainoa mihin en voi vaikuttaa, tai hän itse ei voi vaikuttaa, on energiaa. Mä otsin nyt tuoli liikkua vähän tonne vasemmalle, kiitos. Toivottavasti mennyt ulkona kamerasta, en mä usko, mä oon aika kesken. Mut ehkä kamera ei oo sitä. Joka se tulee ihan just. Noin. Mikäs tässä ympäristössä on muuten vikana? Ai niin, ei kun sehän siivoja kävi tossa välissä. Niin kai se nyt siivos ne. Jotakat helvettiä. Tää on oikeesti ihan vitun tylsää, kun kaikki mitä tää tekee on, että tää käy töissä. Sit se käy tuolla helvetin suihkussa. Sitten... Nyt se menee nukkumaan tyyliin. Ja sit siinä välissä ehkä käydään tossa...
mennään tohon pumpulle tai sitten Mee tohon peiliin, miksi pumpulla. tuolla oli joku eläin. Mä en tiedä. Kysyä näin vaikeita kysymyksiä itseltäni. Ehkä se on vaan ihan hyvä juttu, jos mä vähän editoin näitä aika nätisti kuin tossakin. Kun tämä meni töihin ja tää tuli takas, niin mä en tyyli sanonut yhtään mitään. Koska sitten, jos mä teen niitä tunnin pituisia perseitä, niin sitten mun on niinku vähän pakko vaan jauhaa ja jauhaa. Toisaalta sit kun mä saan sen äijän ja sen eläimen tänne, niin sit se on ehkä vähän helpompaa, koska mulla on nyt vaan tuo yksi hahmo ja siinä ei ole tarpeeksi tekemistä mulla. Get the fuck out of our lawn! Tai no, vittu, onko mua kiinnostaa. Hidastas vähän sen, okei, sä voit tehdä mitä tahansa. Whatever you want to do! No se vaan siitä, kun siltä tuntuu. Ja olemme taas päässeet siihen pisteeseen, kun mitään ei tapahtunut. Oi vitsin pimplat. Olisiko tosi kiva, että seuraavan kerran, kun toi menee töihin, niin sieltä tulisi jotain semmoista. Valitsen näistä kahdesta, toinen fuck uppaa sun koko elämässä, toinen ehkä ei fuck uppaa. Ja mä en jaksa lukea näitä paskoja viestejä, eikö totta ihan verseesti, ihan totta jätkät. Niin vähän saan tollasena sossupumina vaan leijuu. Jee, vapaa päivä! Joo, olen tietoinen asiasta. Mutta hyvä kun ilmoitatte, koska en varmaan huomaisi. No kyllä mä huomaisin herran jumalaa, kun se kurvaa tuohon pihalle silleen, että päivää! Kyllä nyt varmaan itekin pääset sinne. Omiin jaloihin. Piip, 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 piip. Mä oon ihan tässä. Mitä helvettiä kamera ja juttu. Tuolla menee neighborhood. Herranjumala. Milläköhän näinkin näyttää tossa videolla? Mä en tainnut tarkistaa. Puhelin, suki. Nyt käytiin syömässä vähän. Sahrami. Mitä sä teet? Oha, se syö taas tota. Älä syö sitä, sä teet turhia ääniä tähän videolle. Ainakin siellä on sentään sosiaalisuutta. No kai joo, mitä tämä tekee? Jos sen tähti pelaa ja hän siis pelaa jalkapalloa, käsittääkseni, koska tuossa on jalkapallo. No urheilua, mut missä vitun lajissa? Se olisi kiva tietää. Anna on saanut nuhakuumen, ei saatana, hän tarvitsee nyt runsaasti lepoa ja rauhaa. Tervehtyy varmasti pikaisesti, kun hän nukkuu riittävästi ja pysyy sängyssä lepäämässä. Viikko on ollut kovin hyvä. No ei ollut, ei, kun vanhemmat tekee kuolemaa ja kaikki on perseestä. Älä leikkaa niitä, kiitos. Mutta nyt sinun on mentävä saamaan vähän energiaa. Joka tarkoittaa siis sitä, että lisää leikkauksia. Whee! Jos täällä olisi joku himassa, mä kyllä puhuisin näin kovaa, mutta nyt kun täällä ei ole ketään, ja missä hitossa se Ande viipyy, kun sä sanoit, että se pitäisi tulla 3:lta, ja se on nyt 9 yli. Pitää mennä pelaa. Crack! Crash! No. Niin, ait sano sitä. Lol. Lapset kattoo tätä joskus. Sometimes. Voi ei! Nyt siinä lukee. Ei siinä luekaan. Lol, se meni jo. Mut vitsi tuli kyllä tehtyä. Tässä on kyllä sit ihan kiva käydä kattoo niinku 40 minaa läpi. Though, jos mä teen silleen, että mä katon 10 minuuttia sit videosta päivässä, niin mä saan 4 päivässä editoitu. Kelatkaa sitä läpi. Tai sit kuuuu. Ai sä heräsit. Menepäs sitten lämpimään sun. Odota. Ei sun tarvikaan, kun sulla on kivaa, niin sä otat vaahtokylmyyn. Vähän hemmotellaan sua tässä, kun sä oot ollut niin kiltti. Mitä mä olin sanomassa? Mä en tiedä, voi vitse! Onks nyt parempi olla? Kai tää peli sit ilmoittaa, että Anna on parantunut! Mene vaikka mesee. Oot sä menossa messiin, lue sähköpostia. Tää lue sähköpostia, kun et sä saa mitään, sä et oo puhdistaa, voi Jeesus. Etsi oma kämppä, vois olla ihan kiva homma. Puhutaan vaikka lotankaa. Miksi sä tarkistat koko ajan sun sähköpostiin? Mitä sä odotat? Tai niistä sun miestä sä odotat? Sorry, mä oon vähän laiska nyt. Kato sosiaalisuus nousee ku sieni sateella. No, while swimming in the ocean. Mä en osaa nyt. Arto kirjautui ulos. Fuck you, Afroboy.
Pitäisikö sulle, en mä nyt viittis sua rupea rääkkäämään tuolla, koska sä olet kipeä ja kaikkea, mutta... No niin! Siinä meni, paljon siinä meni, pari tuntia meni siinä, että hän parantui. Nyt hän voi vaikka mennä repimään. Eikä tarvii edes repiä sahramiesiä. Ota pieni välipala. Proteiinivirtelö, that's the real shit. No itse asiassa, sä voisit vaikka näperellä sitä. Niin saadaan vähän sitä mekaniikka-shittia sulle. Mitä tapahtuu? Mä sain... Ei... Saatanan sähköiskun. Bogin kirous on yllämme, ei... Tuu, jos sä kuolet siihen paikkaan, mä... En tallenna tätä vitun peliä. Tuu, mitään ei tapahtunutkaan, mut silti. Voit sä lakata saamasta sähköiskua, mä en halua, että sä kuolet. Sä oot ainoa hyvä asia mun elämässä tällä hetkellä. Mennään katsomaan lähempää. Jos toi kuolee nyt, niin vittu video loppuu siihen ja en tallenna. Mulla on vaan vähän paskaa naamassa. Oi hyvää! Kato, hän selvis. Hän on fucking taistelija, jumalauta, kun on barbaari. Oli niin kova tärsky, että pitää mennä polkea pyörää. Okei. Kaikki kunnossa! Terveisin Olaf. Jos sä vitit vielä nopea fiksaatta. Kato. Niin sitten pitää. Terveisin Vinitsäkuuran omistaja. Mitä tossa sanotaan? Anna saa mekanika pistää korjattuaan kohteen. Paska kuntolaite, kun siitä tulee vittu sähköisku. Mitä vittu? Miksi tossa tulee sähköisku? Ei siinä ole mitään sähköistä, voi jumalauta! Iskui hiton kuva vaan menee oikealta vasemmalle. Vasemmalta oikealta. Okei, ehkä mä en tapas sua, herra jumala. Anna kutsutaan Jesus Christ! Emme Jeesusta kutsuta, mut kyllä te tiedätte. Noi hiukset kunnon Goku. Okei, me tehdään nyt näin. Mä tallennan sit, kun toi menee nukkumaan. Koska nyt on tullut 40 minuuttia täyteen. Ja Ande ei oo vieläkään tullut, miksi? On se kello 16 yli. Noni. Okei, hyvä. Ei tullut kuolemia, mitään pahaa ei tapahtunut, mutta ei mitään hyvääkään oikeastaan, maybe, I don't know. No, niin, eipä nyt mitään erikoista tapahtunut. Tämä oli vähän tylsä jakso ja ehkä vähän turha. Kyllä mä tämän kuitenkin julkaisen, kun tässä oli painavaa asiaa. Joten, että mites tehdään? Tehdäänkö vähän snips vai mennäänkö yksi tunti pelkkää paskanjauhantaa ilman sen kummempia asioita? Ja taas sitä pelikuvaa ei lagannut, koska... Jos lagas, niin sitten mun täytyy ottaa se pois. Mut joo, ensi kerralla. Uusi mies ja koira. So why?